Dori, oikein mukavaa iltaa sitten nyt kaikille tästä iltaa. Se olisi sitten keskiviikko pulkassa meikäläiseltä ja se olisi jo 14.48 olisi kello. Kohta 3:10 tulee kello ja lähdetään katsomaan mitäs tänään tälle päivälle. Eli ensimmäisenä lähdetään katsomaan ensimmäisenä nyt meikäläisen ostokulttuurin. Easy WC-paperi. 12 rullaa tavallista easy WC-paperia. Nyt pyyhkii aika lailla lujaa. Täällä pyyhkii lujaa. Pyyhkiikö sinulla lujaa? Ainakin täällä pyyhkii lujaa. Sitten katsotaan kauppakassiostoksia. Puikuloita. Ihan loistavia sapuskoja. Sitten olisi tämmöstä. En tiedä näistä mitään, mutta olisi tämmösiä. Isopussi tällaisia. Lidlin tuotteita. Sitten mä luikautin itselleni kaupasta kananmunia. Niitä pitää olla nyt. Kananmunia. Niin kun sanottelen, kaksin aina kauniimpi. Niin kaksi pakettia kananmunia. Nyt niitä munia sitten taas on, että voidaan oikein tehdä munia. Nyt voidaan tehdä sitä oikein munakasta. Munia sitten. Sitten mä halusin vielä tätä herkkua. Eikä ne loppunut siihen vielä. Sitten mä ajattelin syödä tänään pitkästä aikaa. Tekee mieli. Ranskalaispottuja. 2 pussia ranskalaispottuja. Ai että mä vetelen ranskalaisia. Kohta hetken päästä tuossa vetäsen naamarin noita ranskalaisia hetken päästä. Mut joo, vedatkaa se hetki. Mä käyn viemään nää tavarat tonne. Niin kun jääkaappiin nämä kaikki tavarat äkkiä tästä, niin jatketaan sitten kohta lisää. Mulla ei kauaa luikana, kun mä käyn nää tiputtaa jääkaappiin nämä tavarat nopeasti. Munia en mä laita jääkaappiin, mutta muuten mä laitan noi tavarat sitten kylmään, niin saatte kattella hetken seiniin tai mihin te nyt kattelettekin. Mutta mä tuun ihan just takaisin. No niin, takaisin tullaan. Takaisin tullaan ja lähdetään sitten lahjoituspaketin pariin tästä sitten. Ai niin, otiks mä sen tänne jonnekin vai mihin hittoon mä sen nyt laitoin? Voi nyt kiasaus. Mun täytyy käydä katsoa, otiks mä sen nyt. Kun mä otin kahvia, niin otiks mä sen. Mä tuun takaisin uudestaan. Enhän mä tietenkään ottanut, kun mä otin kahvia, niin saksia en ottanut mukaan, niin tästä jotain juokseen edes takaisin nytte. Ja lähdetään sitä lahjoituspaketin pariin sitten, mitä tää paketti on syönyt, niin kiitos meidän lahjoittaneelle. Että mitä paketti on syönyt, niin lähdetään sen pariin sitten tutkimaan pakettia. Otin vaan meidän kahvia tähän. Oi. Tähän nyt kahvioni. Pumputtaa sitä mä pelästyin tuossa, että pumputtaja meni melkein paskaksi tai jumittui hetkeksi, kun se on niin herkkä se lukitusjuttu siinä, kun sä painat pumputtimesta, niin sitten se lukitus liikkuu siinä tällään, näin se mennään aina lukittua, niin se lukittuu nyt niin, lukittuu meinaan siihen malliin, että mä ajattelin, että nytkö se hajosi toi meikäläisen pumputin sitten. Mut lähdetään tästä nyt sitten katselemaan pakettia, mitä paketti on syönyt. Et mitä se sitten on kunnolla syönyt tämä paketti. Näin. Täällä niin kuin on. Olemme sinun faneja ja ajattelimme ilahduttaa tuotteellamme. Tiedämme, että osaat arvostaa e-kooditoimia tuotteita. Me arvostamme sinun avoimuuttasi ja kykyä olla oma itsesi.
mukavaa joulun odotusta ja toivottavasti tulee talvella lisää pilkkivideoita. Pidä lippu korkealla. Terve, kiitos. Eli sieltä tuli sitten tämmönen. Tämmönen kuin chili, tulinen chili, kurkkusalaatti. Tällainen tuli, tämmönen kurkkusalaatti. Tämmönen näin. Ja mä laitan tota linkkiä, mistä näitä tätä, mä laitan linkkiä sitten, että mistä tota, alhaalla on linkki, mistä pääsette Facebookin sivuille, pääsette katselemaan semmoista kuin Elisan herkut, niin mä laitan linkkiä alas. Linkki löytyy alhaalta, mistä pääsette Facebookin sivuille katsomaan sellaista kuin Elisan herkut. Niin semmoinen Facebookin linkki löytyy sitten, niin pääsette sitten katselemaan. Ja sitten on toinen, mitä te voitte käydä katselemassa kanssa, on Facebookin sivu kuin Roihu. Niin mä laittelen sitten semmoisen linkin tonne alas, että pääsette linkistä katselemaan sitten tämmöisenkin. Ja tässä olisi tämmöinen Karoliina, tulinen chilikastike. Tää voi olla varmaan tuikkua tulista chilikastiketta. Tää voi olla sitten kahdella tulisella tulin merkillä. Onkohan tää mistään kotoisin? Maistat tota on. Kiitos siitä. Voidaan vaikka ranskalaisten kanssa käyttää. Sitten täällä olisi toinen puteli, on tämmönen kuin Sandrisee. Paprika, inkivääri, persikka, ananas. Tämmönenkin sitten. Voi olla aika näyttävän näköistä, että onko tää yhtään hyvää, mutta voi olla ihan varmaan maistuvaa sekin. Sitten täällä olisi Dragon. Sitten olisi tämmönen kuin Dragon. Neljällä. Onks toi nyt neljällä tulisuudella, että tomaatti, valkosipuli, musta pippuri. Aika voi olla aika tulista tujua. Voi olla tää Dragon voi olla aika hyvä sitten tulisuudelta. Ja mikäs tää sitten, tää viimeinen on sitten, tää on hehku. Tämmönen hehku. Hehku tomaatti chili kastike. Ai. Varmaan käy tota ranskalaisten kanssa varmaan. Maistuu aika varmasti ranskalaisten kanssa. Joo, kiitos lahjoittaneelle tällaisista tuotteista. Ja onkohan näistä niin kuin tuotteista mihinkään sitten, että tääkin voisi olla aika herkkutuote tämmönen näin, mutta kiitos näistä tuotteista ja ei muuta kuin oikein mukavaa tätä niin kuin illan, keskiviikon illan jatkoa. Ja otetaan nyt tähän vielä, tähän sitten testiin tällainen Karoliina, tulinen Karoliina, tämä chilikastike kahdella tulisuusmerkillä tuossa, että oho, ihan hyvä tuoksunen tämä on tämä. Tuoksu on ihan hyvä. Venatkaas, mun täytyy ottaa lusikkaa. Mä otan lusikan. Mä en tästä pullon suusta juo, mutta lusikalla mä otan lusikan. Haen lusikan. Lusikan minä otan tästä näin. Näin. Otetaan lusikka. Ja tehdään heti makutesti. Totta kai mua kiinnostaa. Tässä ei niin kuin hirveästi. Ei haise tulisuus tässä, tää on kahdella tulisuusasteella. Tässä ei haise tulisuus tässä, mutta katsotaan minkälainen koostumus tässä tulisuudessa on. Ui! Sitähän
luikahti tuohon aika runsaasti tuohon tuli tuohon lusikalle. Mä näytän teillekin. Jos te pääsette nyt katsomaan, niin luikahti aika lailla tuohon lusikan päälle sitä kastiketta. Luikahti aika lailla, sitä luikahti tuohon lusikalle, kyllä. Kyllä luikahti aika lailla, mutta ei voi mitään. Luikahti lusikalle aika lailla, ei muuta kuin ääntä kohti. Joo, tässä on kyllä potkua aika mukavasti. Joo, kyllä se polttaa, mukavasti. Sellainen just sellainen sopiva, hyvä polte. Tulee just semmonen niin kuin, tosi hyvä makunen. On kyllä 5/5. Voin suositella, kyllä tää toimii. Tää on kyllä 5/5. Toimii, tulisuus toimii loistavasti. On kyllä semmonen, jää semmonen tosi hyvä tulinen jää tuonne kurkun päälle. Semmonen mukava polte jää sinne ja antaa sen raikkaan tulisuuden tästä näin. Niin on kyllä mahtava tuote. Maku on semmonen... Maku on semmoinen mahtava. Tässä oli semmoinen maku, oli semmoinen aika, niin kuin, mitä mä sanoisin, semmoinen lempeä tulinen maku. Mites mua kiinnostaa tämä? Otetaanko vielä tässä tällaista, tämmöistä punaista, kellertävää, niin otetaan tämmöisäkin. Oho! Nyt tulee salatinkastike, Nyt tulee semmoinen sitruuna, tulee semmoinen salatinkastike tästä mieleen. Ai että, hitsi, tää voi olla... Olisikohan tää sitten minkälaista? Ui. Sitäkin tuli aika runsaasti tähän lusikkaan, mutta maisetaanpas. No niin. Nyt on kyllä hyvä. Tässä on lempeä maku. Oikein semmonen sitruunainen ja semmonen lempeä maku. Tää on hyvä. Tästäkin jää semmonen tulisuus. Mulla jäi vielä edellisestäkin polten, mutta... Ja toi inkiväärikin tulee tästä. Persikan maku ja kaikki. Persikka, inkivääri, paprika, inkivääri, persikka, ananas. Tää on loistava. Nyt on löytynyt semmonen meikäläisen ehkä. Suosikki on 5/5. Suosittelen maistamaan. Ihmeessä hommat. Maistakaa. Tätä kannattaisi maistaa. Niin. Joo, mä laitan linkit tonne alas, mistä te pääsette ihmettelemään Facebook-sivuja. Ja menkää ihmeessä... menkää ihmeessä, jos haluatte jotain hyviä chilikastikkeita, niin menkää tsiikaamaan Facebook-sivua kuin Roihu. Ja sitten jos haluatte jotain, niin voitte mennä katselemaan toista Facebook-sivua kuin Elisan herkut, niin linkit löytyy alhaalta ja menkää ihmeessä katteleen. Ja oikein mukavaa keskiviikkoa kaikille ja kiitos vielä kerran lahjoittaneille. Oikein mukavaa tulevaa joulun odotusta lahjoittaneille oikein. Ja oikein mukavaa keskiviikkoa kaikille. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Täältä tähän.